Mitä jäpä safkaa? Ei tässä, mä syön merkkareita. Heitä mulle yksi merkkari. Tossa, ole hyvä. Hoi! Aija! Hitto, sun pää räjähti. Mitä mä teen? Hyvä tästä tulee, kyllä mä rakennan. Noin, tossa noin. Vitsi kun sattuu pään. Ai että kun oli kova karkki. Heitä mulle toinen merkkari. En mä tiedä onko se hyvä idea. En tiedä ollenkaan, että onko hyvä idea. No, tossa. Ai. Oi, hitto. Tää on vielä huonomman näköinen kuin äsken. Mitä mä teen? Mä soitan Oskarille. Hammas-Oskari puhelimessa, kuinka voin palvella? Jassoo, eli räjähtänyt hammas. No näitähän käy meillä päivittäin, minäpä tulen heti. Tap. Tässä mie nyt oon. Missä päin se räjähtänyt hammas oli? Jaa, ei tää nyt pahalta näyttänyt. Ruvetaanpa hommiin. No siinäpä tämä nyt valmiina on, että ole hyvä. Komea poika, nuori mies. Jep, siinä oli vähän kaupallisia tiedotteita ja tuossa alla on linkki Hammas-Oskariin. Jos sulla on muovipaikkoja, jotka lohkeilee, varaa meidän sivulta aika jollekin hammaslääkärille, niin mietitään, että onko keramia sulla oikea ratkaisu. Ja jos ei ole hammaslääkärin tarvetta, niin kumminkin kommentoi, että oliko tuo animaatio hyvä, tykkäsit sä siitä, haluatko nähdä jatkoa sille ja onko jotain kehitysehdotuksia, mä kuulen mielelläni asioita. Ja haluatko muuten tietää, että miten tuo on ylipäätänsä tehty? Ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin subscribea mua. Kiva, moi moi!